siirryt automaattisesti taaksepäin sen päälle. Kerroinko sinulle koskaan kerrasta, kun juutuin hattuun? Niinkö? No se on tosi tarina ja pätee vielä tänäkin päivänä, sillä Little Big Planet-pelissä jumittumisvaarat ovat edelleen yhtä aitoja. Jos löydät itsesi pääsemättömästä halkeamasta tai ylittämättömästä vaosta, Popit on silloin tiesi pelastukseen. Avaa se valikko näppäimellä ja korosta yritä uudelleen vaihtoehto vasemmalla saukalla. Pidä sitten toimintonäppäintä painettuna, kunnes pieni ommeltu kaverisi poksauttaa itsensä. Älä huolehdi, sillä viimeisin ohittamasi jatkopiste palauttaa hänet tuossa tuokiossa takaisin. Tasolaukaisimet heittävät sinut edestä taakse ja takaa eteen. Kokeilehan! Juuri niin! Pompi sisään ja ulos kuin... sisään ja ulos pomppiva juttu. Loistavaa työtä! Loikkasi eivät tunne mitään rajoja. Aktivoi sininen tasolaukaisin toimintonäppäimellä. Kiipeä kiivettävää pintaa tartu näppäintä painamalla. Voit kiivetessäsi myös hypätä. Paina vain toimintonäppäintä. Mahtavaa työtä! Tiesin sinun pystyvän siihen. Okei, hyvää työtä. Mennään. Tartu sienimäisiin paloihin tartun näppäimellä ja vedä niitä ympäriinsä vasemmalla sauvalla.
Napauta vetäessäsi tai työtäessäsi toimintonäppäintä lisätäksesi hieman ytyä. Hyvää työtä! Olemme uskomattomia. Tartu riippuvista jutuista ja heilauta yli vasemmalla sauvalla. Kätevää, eikö? Palataan ilmalaivaani valmistelemaan sinua, tarkoitan meitä, kuolemaa uhmaavaan tehtävään. This doesn't seem to be a bad game. Tervetuloa ilmassa leijuvaan laboratoriooni. Isäni tietenkin rakensi sen, mutta olen tehnyt siihen omia parannuksiani. Katso meitä. Salaliittolaiset valmiina ensimmäiseen huippusalaiseen tehtäväämme. Tässä, ota tämä tarra. Tuo on ensimmäinen kohteemme. Kuvottava kohde nimeltään Neulan silmän kartano. Pistä se tehtävä taululle. Oikeassa elämässä tarrojen kiinnittelyä erilaisiin paikkoihin ei katsota hyvältä. Ja hyvä niin. Oletko koskaan yrittänyt irrottaa tarraa kissasta? Susan ei ilahtunut.
Täällä Little Big Planet maailmassa haluan Noiden tehdä muurien asiat takana hieman vaani toisin. kärtyinen jälkismuori. Pistä hänen kasvonsa taululle, jos mahasi kestää. Kaameaa. Meidän on kuitenkin kiestettävä hänen kauhunsa ja päästävä katolle asti. Viimeinen tarra. Pistäisitkö sen tuonne? Se on todellinen kohteemme. Purkki, johon ilkeät titanit on säilötty. Se on saavutettava ennen kuin jälkkismuori vapauttaa ne, se vanha harppu. Olen onneksi valmistanut jotain juuri tätä tilaisuutta varten. Ja alas. Mekaanistettua mielikuvitusta. Kannettava oivallus. Se imee, se puhaltaa, se on pumppunaattori. Tämä toimi vielä eilen. Nouki se ylös, niin näytän sinulle kuinka käytännöllinen se on. Mikä hätänä, etkö pidä siitä? Nouki se vain käsisi. Taskuja ei voi koskaan olla liikaa. Juuri tästä syystä haluan esitellä sinulle upouuden säkkitaskun. Avaa säkkitasku. Miten uskomaton laite. Voi kumpa Isuki olisi täällä todistamassa sitä. Voit tähdätä sillä eri suuntiin oikeaa sauvaa käyttämällä. Osoita se tuohon tuulihyrrään ja puhalla se liikkeelle R1-näppäimellä. Yritäpä nyt puhaltaa noita laatikoita. Pumppunaattori on kamalan upea, eikö? Oi, tuo taso on hajonnut. Ime se paikoilleen L1-näppäintä oikein hyvä. Nyt valvomoon. Kiirehdi, kamuseni. Jälkkismuori ei odottele jahkailuamme. Voi kyllä, kun ruudulla näkyy kertaa 2,